YK on arvioiden mukaan yli kahdeksan miljoonaa syyrialaista on humanitaarisen avun tarpeessa. Suuri osa heistä liikkuu sodan keskellä maan sisäisinä pakolaisina. Monia sotia läheltä seurannut toimittaja on nähnyt tilanteen myös Syyriassa. Eli heillä on niin kuin äärimmäinen hätä, hätä päästä sieltä pois, mutta monet eivät uskalla lähteä maan rajojen ulkopuolelle, koska he eivät uskalla, uskalla jättää kotejaan siinä tilanteessa ja noilla pakomatkoilla evakkomatkoilla tapahtuu yhtä ja toista ikävää. No, pahimpia tilanteita on tietysti se, että lapset joutuvat todistamaan sitä, että heidän vanhemmistaan tai sukulaisia niin kuin, niin kuin ammutaan tai, tai naisia häpäistään siinä perheen läsnäollessa ja muuta. Yli puolitoista miljoonaa syyrialaista on käynyt läpi pakomatkan naapurimaiden pakolaisleireille. Virtanen on käynyt leireillä, joissa ihmiset asuvat ahtaasti, lapset eivät pääse kouluun ja aikuistavat apaattisia ilman työtä ja virikkeitä. He vain odottavat ja seuraavat sodan etenemistä. Sodan loppuminen ei ole näköpiirissä. Libanonissa se on se oikeasti parikymmentä vuotta ja, ja muuta. Syyria saattaa balkanisoitua ja, ja, ja puhumattakaan päästä jälleenrakennukseen, joka mahdollistaisi ihmisten paluun ja muuta. Et meillä on niin kuin velvollisuus, velvollisuus ottaa näitä, näitä ihmisiä ja pakolaistatuksella tai turvapaikan turvapaikanhakijoina niin kauan kuin Syyriaan ei ole turvallista paluuta tai muuta. Suomeen ei ainakaan vielä ole otettu syyrialaisia pakolaisia. Maahanmuuttoasioista vastaavan ministerin mukaan syy on se, etteivät kansainväliset pakolaisjärjestöt ole tarjonneet heitä Suomelle. Meillä on siis tämä kiintiöpakolaisjärjestelmä, eli tuo 750 kiintiö, jossa voidaan, voidaan ihan ottaa sieltä pakolaisleireiltä, jos, jos pakolaisjärjestö niitä, heitä, heitä meille suosittelee ja ehdottaa. Mehän mennään niiden ehdotusten mukaan hyvin pitkälti. Mutta sitten myös toki varaudumme siihen, että Suomeen tulee oma-aloitteisesti aktiivisesti pyrkiviä turvapaikanhakijoita. Ja silloin me joudutaan vaan, jos sellainen tilanne tulee, niin meidän täytyy esimerkiksi vastaanottokapasiteettia kasvattaa. Suomesta haki turvapaikkaa viime vuonna alle 200 syyrialaista. Ruotsin hakemuksia tuli lähes 8000 lähdetään siitä, että jos syyrialainen hakee Suomesta turvapaikkaa, niin hän saa. Eli syyrialais, syyrialaispakolaisia ei käännytetä takaisin. Oli Imonen, tuossa ministeri Räsänen sanoi, että lähdetään siitä, että jos syyrialainen turvapaikkaa hakee, hän sen saa. Syyrialaisia ei käännytetä takaisin. Tässä oli lupaus. Miten kommentoit? No, minun mielestäni Suomen ei tulisi ottaa vastaan syrjästä tulevia pakolaisia, sillä erityisesti, erityisesti, kristittyjen syyrialaisten poismuuttomaasta. Se ainoastaan edistää näiden radikaalien islamistien valtaan nousua kyseisissä maissa. Ja muutenkin nämä arabikevään tapahtumat ovat osoittaneet, että mikäli me lähdetään tukemaan, tukemaan näiden kansanodun nousun taustalla olevia kapinallisryhmiä, niin käytännössä me tuetaan islamistien valtaan nousua näissä maissa. Johanna Sumunvuori, mitä vastaat? No, mä samaa mieltä kuin ministeri, että siellä on niinku todellakin näiden kansainvälisen sopimuksen mukainen suojelun tarve on päivänselvästi täyttynyt ja ei ole mitään syytä olla ottamatta näitä syrjalaisia turvapaikanhakijoita Suomeen. Mä on täysin samaa mieltä, joko pakolaistatuksella tai sitten toissijaisen mm. tai humanitaarisen suojelun perusteella edellytykset varmasti on. Mä palaan siihen, mitä Immonen sanoi, että mä en ymmärtänyt, että sun ei pidä ottaa ihmisiä, joilla ei ole halua tai kykyä sopeutua suomalaiseen yhteiskuntaan. Ja totta kai ihmisillä on yksilöllisiä eroja, mutta mun mielestä ei ole mahdollista ajatella, että, että jos ajatellaan vaikka syyrialaisia tai, tai somalialaisia tai muita, että me voitaisiin etukäteen niin ajatella tietävämme ihmisten halusta ja kyvystä sopeutua suomalaiseen yhteiskuntaan. Kysehän on juuri siitä, mistä me nyt puhuttiin eli tästä kotouttamista. Miten hyvin me onnistumme näille ihmisille opettamaan suomen kielen taidon, joka on kaiken A ja O. Miten hyvin me onnistumme antamaan heille koulutusta, ammatillisesta koulusta niin työtä. Me Siitähän on kyse. Me niin. voi, ben, en... ben Syskovits esitti erittäin hyvän kysymyksen, että mistä me voimme etukäteen tietää, ja viittasi näihin syyrialaisiin. Nyt oli niin kun sinä en me, sen me, en sen me sanoit me voikaan niin... tietää, mutta yksinkertainen, yksinkertainen, yksinkertainen ratkaisu tähän tilanteeseen oli siis se, että Suomeen tuleva maahanmuuttaja allekirjoittaa monessa muussa Euroopan maassa käytössä olevan integroitumissopimuksen. Ja mikäli maahanmuuttaja rikkoo tätä sopimusta, on edellytykset ja oleskelu edellytykset puhutaanko päättyvät. myös Suomessa syntyneistä vai puhutaanko me tänne tulevista? No ei tietenkään Suomessa syntyviä minnekään pystytä niin, karkottamaan. On ongelma. Jos rikkoo sopimuksen, sä et voi häntä palauttaa maahan, jos häntä vainotaan vaikka kuinka rikkoisi sopimuksen. ei toi ole kyllä mikään ratkaisu. Ratkaisu on onnistunut kotoutuminen. Hmm. Siinä kyllä Ben hmm. erittäin oikeasti. Mun mielestä oleellista on tämä, että ensinnäkin päätetään, että halutaanko me tehdä turvapaikanhakijoita, kyllä vai ei. Ja jos se järjestelmä ei ole, ei ole oikein onnistunut, jos kaikki turvapaikanhakijoita eivät ole kotoutuneet ää, tavalla, jota, jota me haluttaisiin, niin silloin me tehdään niin, että tutkitaan eri käytäntöjä. Ne maat, me on olemassa paljon hyviä maita, joista voi ottaa hyviä esimerkkejä. Ja Ruotsi on kyllä yksi sellainen huolimatta viime aikoista tapahtumista. Eli me pyritään keräämään hyviä käytäntöjä siitä, että millä tavalla ihmisiä voidaan kotouttaa. Ja kun me näin ollaan tehty, niin kyllä me voidaan ottaa syyrialaisia sekä muitakin pakolaisia Suomeen. Mm. Niin ja jotenkin tässä on mainittu hirveästi, että näitä samoja kielikoulutuksia ja muita ja työllistymisiä. No, työllistymistä voisi sanoa, että nimetön työhaku voisi olla aika hyvä tapa testata, että millä tavalla tota toimii tämä työnhakuprosessi. Mutta aluesuunnittelu, minkä Ben taisi mainita tuossa vähän aikaisemmin, niin se on oikeasti aika oleellinen juttu. Ja Helsingissä nyt on suhteellisen hyvin onnistuttu siihen verrattuna suhteutettuna moneen muuhun maahan. Eli täällä on pyritty tosiaan eri asumismuotoja vähän laittamaan limittää ja näin. Ja sitten se, että, niin että jos alueella... Jos alue ei tarvitse puhua maahan, mutta se voi puhua kenestä tahansa suomalaisista. Jos se alue on suunniteltu niin, jossa asuu, johon ei koe mitään syytä niin juurtua tai ei koe mitään osallisuutta siinä asumiseen, huonot palvelut, ei ole minkäänlaista niin kohesiota, niin se on ihan, ei sen tarvitse olla maahanmuuttaja alue, se voi olla lähiö, missä asuu pelkkiä kantasuomalaisia, Kyllä. niin se syrjäyttää ihmisiä. Ja. Haluaisin kysyä tällaisen ihan äh, konkreettisen esimerkin, mitä mieltä olette. oli äh, Olli Immonen, sinä olet siellä Oulun kaupunginvaltuustossa ja maanantaina äänestytit valtuustoa kahdeksan kertaa Oulun kaupunki oli halunnut tehdä tällaisen teon, että palkkaa kaksi prosenttia henkilöstöstään maahanmuuttajia. ja Tehdään tällainen kiintiö ja hävisit tota reilusti kyllä tämän loppuäänestyksen ja tämä ehdotus meni läpi. Niin minkä takia et halua, että maahanmuuttajia tällä tavalla autettaisiin, että, että olisi se pieni kahden prosentin kiintiö, että he saisivat työpaikan? No, henkilökohtaisesti tuomitsen kaikenlaisen etnisin perustein tapahtuvan syrjinnän ja positiivinen syrjintä on syrjintää siinä, missä muukin syrjintä. Pätevyyden pitää olla se asia, joka ratkaisee siinä, ketä rekrytoidaan työelämään ja ketä ei. Mm. No, mikä sinun mielestä olisi sitten parempi tapa kotouttaa ja saada ihmiset työelämään, jos he oikeasti haluavat töitä, mutta he ei palkata? ominaisuuksiin, joita maahanmuuttajataustaisilla henkilöillä ei välttämättä ole. Eli se tarvittava kieli, kielitaito ja muu koulutus. Mutta kun meillä on paljon erittäin huippukoulutettuja maahanmuuttajia, jotka eivät saa silti töitä. Meillä on hyvin paljon huippukoulutettuja suomalaisia, jotka eivät saa töitä. Otetaan kaikki muut vielä mukaan. Mitä mieltä olette tästä? Onko huono esimerkki Oululta toimia näin vai voisivatko muutkin kaupungitkin tehdä näin? Tää positiivinen erityiskohtelu ei tietysti ole täysin yksilitteinen asia, jossa on, esimerkiksi yliopistoihin, kun on pyritty ja sinne on ruotsinkielisillä omat kiintiöt ja, se on herättänyt varmasti paljon kritiikkiä, mutta Yhdysvalloista tämä on ilmeisesti lähtenyt, kun on haluttu heidän etnisiä vähemmistöjä, mustia ja muita edistää pärjäämään yhteiskunnassa, koulutuksessa, työelämässä ja mun käsittääkseni kokemukset on ollut hyviä. Se madaltaa sellaisten ihmisten kynnystä päästä osallisiksi suomalaiseen Kyllä. yhteiskuntaan, joiden edellytykset muuten on heikommat. Kyllä. Mitä mieltä sä olet? Vai lisääkö tämä lisää ihan kuin rasistisia asentaa ja katkeruutta maahanmuuttajakohtaan, jos he saa tällaisia kiintiöitä? No siis jos yritetään panostaa siihen, että maahanmuuttajat saisivat töitä, niin sitten valitetaan siitä, että otetaan pois joltain toiselta. Tämä kuuluu tota, logiikkaan, että sanotaan, että kyllä maahanmuuttaja voi tulla Suomen töihin. Mutta sitten kun yritetään auttaa ihmistä pääsemään töihin tai pääsemään koulusta kiinni, niin ei kuitenkaan haluta tukea siihen. Joo, Sumuvuori, sun olet siellä Helsingin kaupunginvaltuustossa. Mitä Joo. ajattelet tästä? No, aika samalla tavalla, että et, jos on joku keino kannustaa näitä ihmisiä ylittämään se kynnys, että se työllistyminen on mahdollista, niin sellainen keino pitää käyttää. Ja mä en epäile ollenkaan, että näihin virkoihin, joihin valitaan sitten näitä maahanmuuttajatostaisia henkilöitä, että he, et kukaan valitsisi epäpäteviä henkilöitä. Et uskon kyllä, että niihin löytyy päteviä henkilöitä. Onhan meillä erilaisia naiskiintiöitäkin, eikä mm. naisia tässä olla ikään kuin vihattu yhteenkuuluvuuteen. Ennen rupesi päteviä ne naisia löytymään niiden jälkeen. Ne ovat väärin. Niin on juuri pyritty. Nämä ovat myös mieskiintiöitä. Ei kiintiöitä. Ei pitää tasa -arvoa ja, ja edistämään tasa-arvoa ja naisten tapauksessa naisten pääsemistä ja joutumista sellaisiin vastuutehtäviin, missä aikaisemmin on ollut <laughs> lähinnä miehiä. Mm. Tai miesten naisvaltaisilla aloilla, jos kävisi näin päin. Ja on käynyt sosiaalialan lautakunnat. Juuri näin. Kyllä. Hyvät ystävät, mä kiitän teitä erittäin paljon tästä erittäin mielenkiintoisesta ja paikoin jankkaavastakin keskustelusta, mutta sehän, me, sehän meillä on tunnetusti tapana. Kiitos myös erittäin paljon katsojille. Minä toivotan teille kaikille erittäin hyvää kesää. Tämä oli kevään viimeinen a -talk. Syksyllä jälleen palataan ruutuun. Ja huomenna